Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä. Tällä kertaa ei ylläksellä, vaan olen himoksella. Mä kävin eilen tossa kattelemassa noita, kävin niiden huipulle ja tulin alas ja totesin, että lyhyt ja jyrkkä mäki. Eli mä en nyt, pitäisi olla semmonen alamäkipyörä, niin toi olisi kiva. Mutta siis tällä ei niin. Mä nyt sit päätin tässä, että kun mulla on tässä nyt päivä aikaa pyöräillä, niin käyn tuolla sorateillä, kun tuossa on tuossa Jämsänniemessä niin aika paljon soratietä, niin minäpä käyn sen katsomassa, että minkälaista siellä on. Mulla ei ole nyt minkäännäköistä semmoista niinku selkeää suunnitelmaa. Lähden nyt kuitenkin menee tätä Himoshuipun tietä niin tonne ylös. Ja menen tonne Himoksen toiselle puolelle ja lähden sieltä sitten noille hiekkateille ja katsotaan minkälaisia on. Tämähän on sitä rallialuetta, eli eiköhän täällä jotakin ihan kivaa pikkutietä tuolta löydy. Tuoltahan olisi tullut varmaan joku hiihtoreitti ylös. Menenpä nyt tätä asfalttia, kun tätä ei kauhean pitkästi ole se. Kohta tuossa loppuu. Itse asiassa ihan jo melkein niin kuin näkyy soran alku. Nyt jo näkyy. Eli tästä lähdettiin sitten soralle. Pättihän on siis oikein miellyttävä sorateiden ajokki. Ei häiritse noin pikkukivet koskaan. Ja sekin kiva, että vielä laitettu vähän rajoituksia, niin ei tuu autot kauhean kovaa sitten täällä. Ja heti alkaa alamäellä. Tää piti toi nyt nousta toi ensimmäinen ylämäki, mutta nyt kuitenkin mennään. Tässähän on niinku tästä Himokselta kun lähtee tänne Jämsänniemen suuntaan eikä tänne niinku Himoksen taakse, huippujen taakse, niin täällä on siis todella paljon tätä pientä soratietä. Eli voi tehdä millaisen lenkin haluaa, että lyhyttä tai pitkää, että jos kiemurtelee, niin saa kovasti pitkän, mutta jos sitä ajaa vain semmoisen ympärilenkin, niin 35-45 kilometriä taisi tulla silleen, jos niinku sitä niinku Päijänteen rantaa yrittää hivellä. Mutta nyt mennään täällä niinku enempi keskellä niemeä, eli en tiedä minkä verran tullaan vettä näkemään. Mutta tämmöistä kapeata soratietä, niin tätä mä oletan näkeväni paljon. Oikein mukavaa tietä. Tää on tämmöistä kumpuilevaa, mutkittelevaa. Tää on niin, tosi kivaa soraa. Oikein hyvä pinta ja kaikin puolin niinku jees. Oikein semmonen, että hyvät alkuvivat tälle kyllä, että eihän tää nyt ihan niinku maastopolku ole, mutta tämmöstä helppoa kivaa ajamista. Et niin täällä karttaa kattelin, tajunnutkaan, että tulee nää risteykset aika tiuhaan tahtiin täällä. Lähdetään vasemmalle tästä. Mutta tommosella manuaalimankelilla kun lähtee, niin aika jyrkän olosta nousua. Mulla on nyt tässä näin niinku turbo päällä ja silti mä poljen itse 340 wattilla, että tai 400kin on nyt. Eli ilman turboa tai ilman mitään avustuksia, niin ihan kunnon mäki. Tällä ei pitkä, mutta semmosia jotin sitten puhelimia 2 kappaletta matkaa, niin voi sitten laittaa Google Mapsilta pyytää, että ohjaa minut kotiin sen jälkeen, kun mä olen kääntynyt 19 risteyksestä randomisti. Sellainen, mikä täällä on kiva ainakin tälleen keskellä heinäkuuta, niin täällä on huomattavasti paljon vähemmän noita hyttysiä verrattuna Lappiin niin kuin tähän vuoden aikaan. Että kotona niin ei tee paljon mieli pysähtyä. Täällä jopa voi.
Tosin sitten eilen illalla kun tulin tänne ja kävin semmosen pienen lenkin, niin kyllä sitten auringon laskettua kun pysähtyin, niin kyllä silloin oli kavereita jo. Ja silleen niin kuin ehkä napakasti imasevia. Mutta näin niin kuin päiväsaikaan niin ilmeisen vähän. Että ne on toi hyönteiset tommosia ei verta imeviä, joita täällä nyt näkee. No niin, nyt näkyy ensimmäiset tämmöiset viljapellot. Ei ole mitenkään valtavasti. Karhumäen. Mihinkähän nää nyt menee? Olisiko pitänyt kääntyä siitä vai ei? No mennään täältä. Tää tuntuu niin mukavalta alamäeltä. Tuolla oli mennään jonkun pikkujärven rannassa joku tulistelupaikka, mutta en mä tiedä, kun ei mulla ole mitään makkaroita eikä mitään, niin se on varmaan melko turha mennä semmoselle, että teenpä nyt tässä tämmösen niinku sattumanvarasta ajelun. Jossakin vaiheessa pitää ryhtyä kääntymään oikealle, koska jos en käänny, niin sit pitää kääntyä vasemmalle ja kääntyy vasemmalle, niin päädyin sit aika heti kohta takaisin. No niin, taas meille tulee alamäkeä. Nämä käytiin ihan suht korkealla tuolla noin, niin oletettavaakin on, että jos me tonne järven pintaa kohti mennään, niin päädytään laskemaan jokunen alamäki. Mites meillä on? Joo, ei mennä vielä ylinopeutta, mutta nyt mennään, mutta ehkä se sallitaan hetkeksi. On muuten aika lämmin täällä. Täällä on siis ihan niinku tälleen kesä. Ja sitten lähtee seuraavaa mäkeä. Tää ei ole kyllä niin suuri, mutta pieni. Tämmötä mukavaa kumpuilevaa on. Oikein hyvää sähköpyöräreittiä, eli ylämäet menee avustettuna ja sitten alamäet saa rullata, niin se on vähän niinku ei pyöräilisi ollenkaan, saa pelkät niinku nää tämmöset niinku ilot tästä itselleen. Ei tällä näin kuumalla kyllä tee kyllä mieli silleen niinku vetää kovin aktiivisesti kuitenkaan. Tehän mulla täällä nyt natisee. Varmaan niin kun lämpenee kaikki, niin täällä tuntuu joku natina. Nythän meillä on joku tulossa joku sortin risteys. Olisiko siis semmonen risteys, mistä mä käännyn oikealle? Katsotaan. Mitä? Onko täällä? Eikä meillä nyt ole asfalttitietä. Voi hyvänen aika. En semmoista hakenut. En hakenut sellaista. No, mennään vähän aikaa sitä ja käännytään sitten täältä pois, kun siltä alkaa tuntumaan. Honkaranta ja Nuppula. Ne sanoo mulle kyllä ei niinku yhtään mitään. Patajoki. Jämsä. Ai, mä päädyin tänne Patajoen tielle. Okei, no. Mennään täältä. Ei siinä mitään. Katsotaan sitten tuolta. Nää niinku, mulla on kääntyi se yhdestä risteyksestä niinku oikealle jo silloin aikoinaan. No, mennään täältä. Tähänkin kyllä jonkun sortin laukkusysteemi pitäisi kyllä niinku asennella tähän fillariin. Kyllä niinku eilen kun kävin ilman reppua, niin kyllä se vaan ilman reppua oli mukavampi ajella. Minkäs toi menis? Se on vähän semmosen pihatien oloinen. Ehkä me ei siihen mennä. Tässä nähdään pala Päijännettä. Käydään katsomaan tuossa rannassa, mitä Päijänne näyttää. Kuulemma iso järvi. No ei, kyllä se tästäkin näyttää siltä, että ihan järven kokoinen on. Tai voi niinku päätellä, koska tuolta sitten saarien välistä näkyy kauaksi tonne näin. Jollakin on semmonen järvikäyttöön aika iso vene. Ehkä se tällä järvellä on. Kun tästähän pääsee Lahteen saakka ja Jyväskylään vaikka minne. Jatka matkaa. Patajoen vieraslaituri on tämä. Sallittu enintään 2 vuorokautta. En jäänyt niin pitkäksi aikaa. On tälle lyhyemmän visiitin ja sitten katsotaan, lähdetään Hirvikartano Zoo ravintola. 6 kilometriä. No, mutta sehän on siellä jees kiva käydä jossakin juomassa, koska mulla on niinku unohtu juomapullo kotiin. Ja sit mulla on joku tommonen kokistölkki ja sen pitää nykästä niinku kerralla sitten. Sitä voisi säästää niinku varuille.
sehän on sitten paljon parempaa, kun sitä on tuolla lämmittänyt jonkun aikaa. Alkoi uudelleen asfaltti. Tähän nyt vähän outoa. 40 rajoitus. Siinä on tämmöistä pyörätietä, tommonen 50 metriä. Siinä on kanssa... Ei, mutta onko täällä nyt ihan oikea pyörätie? On, joo. Kyllä. Mennään pyörätielle. Ei tosin... tähän on tehty tähän niinku mäkeen tää pyörätie, että noin niinku näkyvyys on heikko. Oi, täältä on hienot näkymät tonne järvelle. Mutta katsotaan. Siinä niinku tulee vähän toi puskat vaan eteen. Mutta on ihan aika... On toi suomalainen järvimaisemakin kaunis. On se vain. Ei pelkästään tunturit, mutta siis ideaalihan on silleen niinku sekä järve että tunturit. Se on niinku se mun mielestä se suomalaisen luonnon kauneuden huipentuma. Tää oli muuten jännä toi pyörätie, oli vedetty tohon toiseen mäkeen, mutta ei tähän. Tää on ihan yhtä jyrkkää, että en mä kyllä tiedä mikä tässä oli. Tai ehkä vähän, no en tiedä. Mutta se oli jotenkin hassu veto. Niin, tässä mäessä oli tosiaan 40 rajoitus. Onneksi mulla oli toi mittari muussa asennossa, niin mä vähän pelkään, että menin hippasen ylinopeutta. No niin, nyt meillä taas sitten siirrytään soralle uudestaan. Sitten tulee tommonen rallikuski vastaan. Lisävalot ja kaikki. Selvästi on tämmöstä niinku mäkisempää kuin kotona. Tätä on niinku... Nämä mäet on lyhkäisempiä, mutta näitä on kyllä paljon tiuhemmassa ja jyrkempiä. Tai monet on jyrkempiä. Nyt tässä on tämmönen vähän pidempi tämmönen loivempi nousu. No nyt mun pitäisi päättää, että lähdekö mä Tarvajärvelle vai Vaheriin. Mä lähden Vaheriin, koska jos sattuu toi ravinteli olemaan auki, niin mä käyn sieltä pistäytymässä. 90 pinnaa jäljellä akkua ja ehdottelee 60 rangeiksi tällä toisiksi korkeammalla avustuksella. Nyt 59. Eli kertoo siitä, että mäkiä on ollut aika monta. Tää nyt varoo, ettei tule niinku liian kuuma. Ei käy niinku gravel-lenkillä. Mulla selkeästi toi lämmön säätely ei ole sitä, mitä se oli joskus nuorena poikana. Varmaan toi elintaso on sen aiheuttanut. Noin 12 tuntia poljettu, eikö tuntia kuin kilometriä. 12 kilometriä ja puoli tuntia. 29 minuuttia itse asiassa. Ja keskinopeus on ollut siellä 24-25 välillä. Siihen ei olisi tommosella manuaalifillarilla päässyt, koska näitä mäkiä on ollut aika tiuhassa. Olisi vähän hidastanut menoa. Jaha, nyt on kyltti, että vasemmalle on toi hirvikartano. Katsotaan, sehän on tietysti saattaa olla kiinni tai jotain, mutta katsotaan kuin käy. Nyt mä oletan, että mulla on jossakin vaiheessa tulossa aika hyvä alamäki, koska tätä ylämäkeä on ollut ihan jonkun verran ja nyt on taas tämmönen astetta jyrkempi. Hirvikartano on kyllä hyvin kyltittänyt tämän reittinsä heille. Niin, nythän on siis... Joo, aukihan tämä oli. Tiistaista lauantaihin aukeaa kello 12. Ai, täällä on siis oikeesti hirviä. Moi. Sulla varmaan jotakin kolaa on.
Joo, totta kai. Joo, siellä on tosissaan hirvikartanossa oikeasti täällä on hirviä. Kovin kesyjä. Sitten jatketaan matkaa. Hirvikartano vaikutti viihtyisältä. Auki 12-20 tiistaista lauantaihin. Siellä oli siis ihan oikeita hirviä, kesyjä. En käynyt niitä ruokkimassa kautta pajaamassa. Mutta jos haluaa nähdä hirviä, niin siellä on. Sitten näytti tuolla väkeä olevan syömässä, että ilmeisesti ihan jonkunlainen ruokapaikkakin, mutta mulla nyt ei ollut nälkä, joten otin pelkkää kolaa ja jatkan nyt sitten matkaa. Jossakin vaiheessa mun pitää alkaa sitten katselemaan karttaa, että missä mä niinku oon. Nythän ei ole vielä hätää, että mulla on niinku 15,6 kilometriä ajettu, niin tarkoittaa sitä, että jos menen takaisin samaa reittiä, niin sehän on sitten 31 kilsaa. Mutta jos en mene samaa reittiä, niin sit pitää kyllä katsoa, että mikä se reitti on, koska sitten se saattaa tulla pitkäksikin, kun jos kääntyy sopivasti aina väärään ja alkaa kiertämään kehää. Ja olisi kuitenkin ihan mukava näitä sorapolkuja ajella tai teitä niin kokonaan. En mä tiedä, onko täällä asfalttia täällä edempänä ollenkaan. Tuollahan näytti kanssa oleva pyörävuokrausta tuossa Himoksella. Mä varmuuden vuoksi otin omaa fillarin matkaan, tai en mä ottanut, Johanna otti. Johanna tuli niinku autolla vähän etukäteen tänne päin ja lykkäsin fillarin kyytiin ja mä tulin eilen sitten julkisilla perässä. Vähän aikaan tasan tarkkaan viimeinen junamatka. Ehkä sitten taas talvella voi saatella, koska ihan mielettömän kuuma oli kummassakin junassa. Ja hyvin ne onnistui sitten kysymään VR:ltä siinä heti samana eilisiltana tuli sitten sähköposti, että kuinka tykkäsit junamatkasta. Pääsi oikein kunnolla avautumaan. Ei toiminut netti, ei puhelin, ei ilmastoitet ja ilmanvaihto. Ulkonahan ei ollut suurimman osan matkasta ei kuuma ollenkaan. Mä kävin siellä välillä sitten, kun juna pysähtyi, niin vilvottelemassa ulkona. Et se oli kyllä ihan käsittämätöntä. Tuntui, että se olisi niin kuin lämmitys päällä. Ei hyvä, ei hyvä. Ennen vanhaa junassakin sai ikkunan auki, mutta eipä saa enää. Nyt mulla on semmoinen fiilis, että tässä täytyy tulla nousumetrejä. Noin niinku kohta. Koska aika hyvä alamäki oli. Jatkuuks tää vieläkin? No kyllä se tuntuikin siltä, että sitä niinku noustiin aika paljon tonne hirvikartanolle mennessä, että se on ilmeisesti jollakin mäellä. Mutta tosta kun vähän ylempää, kun tuossa vielä näkyy maisemia, niin näkyy olevan noita tommosia vaaroja. Jokunen kappale. Nehän kutsuu täällä Keski-Suomessa kaikkia tommosia mäennyppylöitä vuoriksi, mutta ne on minusta vaaroja. Niin joku tommonen jostakin kohdasta meidän pitää mennä yli tai sitten se kiertää. Jaha, Tarvajärvi olisi ollut tuolla, eli me ei tultu nyt sit niinku samaa reittiä. Tuossa Patajoki 9, Jämsä 17. Mennään Jämsän suuntaan. Se on mun mielestä niin oikealle päin pitäisi pikkuhiljaa niin kääntyä, jos meinaa jonnekin kääntyä. Tuolla on nyt joku risteys, katsotaan mitä siellä lukee. Jämsään olisi toiseen suuntaan. Laivalaituri. Okei. Eli joo. No nyt mä tiedän missä mä oon. Mä olen katsonut sen verran karttaa. Eli mä menen käväsee tuolla laivalaiturilla. Käydään kattoo miltä se niin kuin näyttää vaikuttaa. Tyry 7, sinne mä tällä lähtenyt. Käydään kattoo miltä näyttää
näkyykö tuosta Päijännettä yhtään niinku enempi kuin mitä tuolta aikaisemmin. Järvimaisemien takiahan tänne Keski-Suomeen niinku tullaan tai ylipäätään eteläiseen Suomeen. Päijänne näyttää kartalta semmoiselta niinku isolta aukealta, mutta täällä näköjään näitä tämmösiä lahdenpoukamia niinku riittää, että on tämmösiä niinku selkeästikin saarta on niinku edessä ja noin, että käydään kattoo tuolla mitä näyttää Baherin venesatama. Aivan tuolta toiselta puolelta päässyt, eikä vielä komeammat näkymät. Mennään sieltä. Käydään vilkaisee tuolta. Niin täällä on tää parkkipaikkakin ja kaikki. Tämä paikka on Baheri. Noin. On järvimaisemaa, on. Tossa muuten tajusin tuossa ajellessa, kun ajaessa join limppari, että nämä Voke-korkit, nämä on järjettömän hyviä, koska tuossa ei katoa tuossa ajaessa korkki. Onneksi oli ravinteli auki, niin sai nestetasapainoa tasattua. Ei olisi kyllä riittänyt tuo yksi tölkki. Sitten ei muuta kuin lähdetään takaisin päin. Nyt mä lähden siitä tosta tämän tienpätkän takaisin siihen äskeiseen risteykseen ja lähden siitä Jämsä-suuntaan. Siellä pitää sitten tehdä jotakin suunnitelmaa, että hetkellä jollain pitää taas kääntää sitten minun mielestä taas oikealle, koska mä nyt en viitti tätä Jämsän kautta kiertää, vaikkei se nyt ihan kauhea matka olekaan, mutta silti käännän. Joo, ja täytyy vielä uudelleen todeta noista 50 rajoituksesta. Tämä oikein kiva. Siis noin niinku pyöräilijän näkökulmasta, että täällä ei tarvitse jännittää, että tuleeko tuolla auto 80 mutkan takaa vastaan. Että nämä rajoitukset laitettu tälle aika alhaisiksi. Jossain muualla maaseudulla, kun miten merkitty, niin silloinhan se on 80. Ja sen aina välillä joku sitten hyödyntää. Ja nyt loppuu sitten 50 rajoitukset. Niin saattaa tulla joku vähän vauhdikkaamminkin. 22 kilometriä on nyt ajeltu. Vielä en tiedä minkä mittainen lenkki tulee, mutta mulla on semmoinen niinku ajatus, että mä oon nyt niinku jo yli puolen välin, että nyt tästä niinku lähdetään suuntaamaan takaisin kohti Himosta. Nyt on nää risteyksien määrä on tässä kyllä harventunut täällä aika paljon, että mutta kun tossa on niinku, mä olen niinku periaatteessa niinku Jämsän suuntaan menossa tässä tätä tietä pitkin, niin tää menee niinku melkein oikeaan suuntaan. Vähän ohi, mutta kuitenkin muut vaihtoehdot olisi ollut joko paluu samaa reittiä tai sitten tehdä vielä pidempi kierros. Taas tulee aikas jyrkkä. Joo, näillä tehoilla kun polkis koko aika, niin kunto kasvaisi. Ja mä kyllä kovin pitkään vaan jaksais näillä tehoilla polkea. Sillai täytyy sanoa, että jos olisi tommonen innokas gravel-pyöräilijä ja hyväkuntoinen sellainen, niin täällähän olisi niinku aika kivoja sorateitä niin aika paljon. Tämähän on tietysti ollut tiedossa, koska tää on niinku ralliseutua, että täällä niitä sorateitä on, mutta näitä on siis niinku todella paljon, että kun miettii niitä rallienkin järkkäämistä, niin on niin kyllä valinnanvaraa tää Keski-Suomessa. Mutkaisia
mäkisiä. Pieniä sorateitä riittää. Noin, kameralle annettu lisää ruokaa ja sitten jatketaan taas matkaa. Milloinhan mulle tulee sitten seuraava risteys? Mä lukenut sitä. Mä vähän kattelin karttaa tuolla kämpillä. Mutta mä lukenut sitä niinku ihan väärin. Kun siinä piti mun mielestä olla ihan niinku muutaman kilometrin välein risteyksiä, mutta ei nyt oikein tullut. Tosi yksi oli, se oli niin pienen näköinen, että en lähtenyt sille, mutta se tietysti saattaa olla, että olisi pitänyt lähteä. Onko siinä risteys vai not? Joku levennys siinä ainakin on. Taas siihen on Onkimajärven tie. Minne menee Onkimajärven tie? 14 kilometriä. Eli ei kannata kääntyä vielä Onkimajärven tielle, vaan mennään vielä eteenpäin ja sitten tuolta. Tässä lukee tossa ton tien nimi. Hangasojan tie. Joo. Sinne minä käännyn. Sitten kun tulee kohdalle. Eli 26 kilometriä ajettu ja 14 jäljellä. Siitähän tulee 40 lenkki. Ihan kiva. Kiva lenkki tulee tästä. Oho, täällähän on ihan kunnon mäki. Täytyy vähän jarruttaa, kun ei tiedä mitä tulee mutkan takaa. Noniin, tonne näkee. Se täällä on näillä kiekkateillä ajaessa, että voi tulla autoa vastaan. Vähän himmailla aina paikkoja. Tulee kyllä aika napakoita vauhdikkaita laskuja. Jos ei olisi niinku näitä mutkaita tuolla mäen alla, niin uskotaan mennä ihan eri lailla. Nyt on silleen, kun tuohon mutkaan jos vetää yli 50, niin se vähän jännittää, jos tulee auto vastaan. Ei meinaa pidä toi rengas tossa, kun se tekee samanlaista väistöliikettä kuin asfaltilla. No niin, nyt meillä on varmaan taas sitten ylämäkiä luvassa. Oli meinaa sellaiset alamäet taas. Eikö vielä jatkuu alamäkiä? Jopas nyt. Nythän mulla on sitten, siellä on sitten melkoiset nousut luvassa loppumatkaan, kun sieltä mennään sinne, nostaan sinne Himoksen huippujen väliin ja sieltä alas sitten. Taas millaisilla korkeuksilla täällä on käyty. 194 metriä merenpinnasta on ollut korkein paikka. Nyt ollaan 103.1. Lasketaan vielä vähän alaspäin. On kyllä pitkät laskut. Voi hyvänen aika. No olen mä noussutkin tällä reissulla, kun on 379 ollut nousua yhteensä, mutta tää on nyt vähän ylläri pitkä lasku tähän, kun mä tiedän, että mun pitää nousta vielä takaisin tonne suht ylös. No ei se mitään, mutta joo, vielä enemmän voi sanoa, että jos tämmönen soratiepyöräily kiinnostaa, niin kyllä tää on niinku, kyllä tää soratieksi on niinku todella makeeta ja hienoa. Nyt vaihtui sitten taas asfaltiksi joskuksi aikaa ja tuli tämmöstä viljeltyä maalaismaisemaa. Pieniä on pellot Keski-Suomessa. Täällä on tää niin kumpuilevaa, että ei ole niin helppo tehdä isoa peltoa. Nyt tuntuu niinku kesältä. Semmonen niinku kuumaa pellon laitaa, niin nää on kesäfiilikset. Olisiko se tuolla se mun risteys? Joo, tultiin sieltä ihan hyvin alas, kun nyt on taas noustunut 98 metriä korkeus tällä hetkellä merenpinnasta. Ensimmäinen tämmönen vähän isomman tien näköinen Hangasojan tie. Joo, kyllä ja Patajoki. Sinne mennään. Tästä nyt tulee. Tai se on mönki. On varmaan ne samat mönkijätyypit, mitkä tuli vastaan siellä jossakin. Ei ne oo, eri tyypit oli.
Oh. Nää turhaa en puhunut, että täytyy olla mäkeä jäljellä, kun vedit ne jyrkät määt alas. Nyt on aika napakkaa nousua kyllä. Alkaa pikkuhiljaa tulla lämmin keli ja tässä niinku pohdiskelet milloin mä hörppään ton mun mukaan otetun limpparin, kun tosiaan pitää juoda joko kokonaisen tai sit mun pitää kaadella sitä siihen pulloon, mutta se ei ole ehkä niinku toimiva ratkaisu sekään. Jos näitä vielä jonkun näitä ylämäkiä tässä polkasis. Ja sitten mä oletan, että tuolta lähtee kohta taas. Aika kumpuileva on tämä Jämsänniemi. Mutta on kyllä hieno sorareitti. Paikoin ihan kivaa maisemaa. Enimmäkseen kyllä ihan tätä niinku normi keskisuomalaista metsää. Ja sitten kun noita maisemia on, niin ne tuppaa olemaan mökki, eli sinne ei oikein ihan viitti mennä pällistelemään, eikä se järvimaisema koko ajan näy, mutta on tuossa ollut peltoa ja niin vaihtelevaa tää. Ja jos nyt ajattelee, että jonkun ulkomaan elävän tuo pyöräreissulle, niin onhan tää eksoottista aika monelle, kun metsää on näin paljon. Ja tää on niinku silleen kiva poljettava tää tie, ollut koko aika, että tosi hyvässä kunnossa tuo pinta ja sitten on mutkia ja mäkiä jatkuvasti, eli vaihtelee. Ei ole semmoista, että ajetaan pitkää suoraa tasaista pätkää, vaan koko aika on niinku vaihtelevaa niinku tää maassa. Mennään ylös tai alas tai jompaan kumpaan sivulle. Mä vedän kyllä tuolla turpolla nää ylämäät nyt tässä, kun akkua riittää, koska jäi vähän siitä lämpöhalvauksen tyngästä, mikä silloin gravelpyöräille se tuli, niin sellainen tunne, ettei tee mieli niinku näillä hellekeleillä niin vetää ihan piippuun itseä, että selkeästikään ei niinku toi kuuma mulle sovi. Semmonen niinku 10 astetta on niinku semmonen täydellisin pyöräilykeli. Mutta Lapissa on niitä onneksi yöaikaan niinku löytyy tähänkin aikaan vuodesta, että menee myöhään, niin valoa on, mutta sitten on kanssa niin riittävän viileää. Karmea taisi asua jossakin Keski- tai Etelä-Euroopassa kesäaikaa. Siellä on ihan kivaa tolleen niinku huhti-touko ja syys-loka, marras, mutta ei nää tälleen keskellä kesää, niin mulle tää Keski-Suomikin on vähän liian lämmin. 36 kilometriä on nyt takana. Keskinopeus on ollut 25,5. Ihan hyvää lenkkiä. Loilon tie. Nyt täytyy... Ei se kyllä musta Loilon tie ollut. Mutta katsotaan nyt kuitenkin, että mä ajan taas lenkkiä ympäri suotta. Täällä on 3G kelialla. Katsotaan mitä Elisa sanoo. Jännäksi 3Gkin menee noin hitaasti. Noniin, tämähän toimii aivan hetkessä. Joo. Tosta mun pitää kääntyä siitä. Mä ehkä tulin tai olin tulematta viimeksi. Mun mielestä mä taisin tulla. Eli käännyn tästä vasemmalle. No niin, sit mä en ehkä mä teen niin, että mä tankkaan juomapuolta tuolla Loilon tietä sitten takaisin tonne Himokselle. Kiva reissuhan tästä sitten syntyi. Tätä tämmöstä ihan kapeata hiekkatietä, niin tätä ei nyt sitten ollut ihan älyttömästi, mutta olisi varmaan ollut, jos olisin niinku tehnyt niinku erilaisia valintoja, mutta kun mä en niinku jaksanut koko ajan karttaa lukea, että minne mikäkin pikkutie menee, niin
meni vähän noita isompia. Mutta ihan kivoja nekin oli. Täytyy sanoa, että ehkä kivoin sorakelilenkki, mitä on ajanut. Meillä päin, vaikka se sitä soratietä on, niin tuppaa olemaan semmoinen, että on niinku kauhean pitkästi suoraa niillä. Eli, ja sitten jos mäkiä on, niin ne on pitkiä. Niin täällä on tätä tämmöistä lyhyttä jyrkkää ylä- ja alamäkeä ja sitten mutkaa, mikä on minulle semmoinen, mitä meitä taas löytyy sitten niiltä mettäreiteiltä. Ja siksipä nyt tää olikin kiva, että pääsi ajamaan tämmöistä mettäreitin oloista soratietä. Tää oli nyt tähän päivään nyt ihan jees, kun oli tämmönen kuuma, niin välillä pystyy ottaa vähän helpommin ja sitten kun siltä tuntuu, että haluaa polkea enempi, niin vähän enempi ja noin, että ei tarvinnut sillai, tässä ei tarvitse niinku noita tasapainolihaksia käyttää sillä lailla kuin mitä noilla mettäpoluilla, että nyt vain niinku poljetaan ja nautitaan maiseman tyngästä. Pientä näkymää oli kuitenkin. Monta kamerauttoa vähän niinku turhan panttina toi oikea kamera tuolla repussa, mun piti ottaa kuvia, mutta jäi nyt vähän niinku ehkä ottamatta, kun on ehkä siellä järven rannassa ottaa, että olisi saanut sit otettua. Tää varmaan käyttää eilisiä kuvia tohon banneriin. Kaikki ihmiset, no ei se lokkaa mitään auringonlaskua. Joo, huijasin teitä kaikkia, laitoin banneriin eilisen iltakuvan. Mutta sellaista se on. Kaikki markkinointikeinot pitää käyttää hyväkseen. Ei nyt unohtu ottaa kuva ja tässä ei mun mielestä on tässä loppupätkällä sillai semmoista, että saisi oikein kivaa, hienoa maisemaa. Ja taas tulee mönkijää. Himoksen huipulle olisi mennyt tie siitä, mutta nyt mennään Himoshuipun tietä alaspäin. Tää onkin aika loiva. Se tuntuu niinku jyrkemmältä kuin onkaan, niin tonne päin mennessähän tässä pysyy ihan niinku nopeusrajoitusten tuntumassa niinku. Nyt mennään jopa alle. Tosta olisi ollut kiihtolla, kun ei kun mä menen tätä. No nyt meni ylinopeuden puolelle, mutta ehkä se sallitaan fillarilla. Mittarivirhettä vähän, kyllä mä vähän jarrutan tohon. Ei tule lävähdetä tutkaan. Nyt menee 40 ihan hyvä. Noin, taas tultiin takaisin Himokselle ja nytten juomaan kylmää kolajuomaa ja käymään suihkussa. Näkyvyys oli niin hyvä, että saattoi mennä pikkasen tolla polkupyörällä saa aina mennä vähän yli nopeutta. Kiitoksia taas kun jaksoitte katsella näinkin pitkää ja tylsää videota. Tykätkää jos tykkäsitte ja seuratkaa jos ette seurannut. Kommentoidakin saa. Lämpimästi suosittelen Himosta gravel-pyöräilykohteena ilman gravel-pyörää. Eli siis mahtavat soratiet, aivan mahtavat soratiet. Noi mäet tosta alas, niin ne oli vähän niinku mun mielestä jyrkät tämmöiselle fillarilla, alamäkipyöräilyt tosi kivat varmastikin. No niin, siinä lähti kaveri just sen näköisellä fillarilla, että kuin täällä olisi pitänytkin lähteä tonne noin, että gravel-pyörällä tonne gravelille. Mutta ei muuta kuin thanks, oli ihan jees reissu. Tää ei ollutkaan meidän kämppä on tuolla jossakin edempänä. Tuolla. No niin, moro!